Tervetuloa Kohon haastattelupisteelle. Ollaan saatu Rantalanit Groupista Kimmo Martikainen. Kiitos. Minkälainen tämän hetken tilanne? Annatko lyhyen briefin, että mitäs Rantalainen tänä päivänä voi? Rantalainen voi ihan hyvin, että ollaan kasvettu merkittävästi Ruotsissa ja Norjassa ihan näinä päivinä varmaan julkistetaan ensimmäinen kauppa, eli ollaan ihan aidosti jo pohjoismainen yhtiö. Tämä on loistava kuulla. Meidän historia, Kohon ja Rantalaisen yhteinen historia juontaa tuonne vuosien taakse, niin muistatko yhtään, mikä oli ensimmäinen steppi, aloitusvuosi? Se oli 2015. Tavattiin silloisella Kohon toimistolla, etsittiin uutta toiminnanohjausjärjestelmää rantalaisille silloin ja todettiin, että tässä on niin kuin hyvä nuori tuore ohjelma, jolla on niin kuin paljon käyttöaikaa, kun se oli vasta startup-vaiheessa. Ja siitä sitten ensimmäisestä keskustelusta meni ehkä noin puoli vuotta, kun sitten lopulta otettiin Rantalaisen ensimmäisissä toimistoissa sitten Koho käyttöön vuonna 2016 keväällä. Onko sieltä jäänyt mieleen jotain yksittäisiä asioita, mikä ratkaisi, mikä teki sen lopullisen päätöksen, että miksi Koho lähdettiin hankkimaan? Kohossa oli paljon ominaisuuksia, mitä haluttiin käyttää ja mitä tänä päivänäkin käytetään. Esimerkiksi työmääräykset oli semmoinen, mitä sekä päälliköt että kirjanpitäjät ja palkanlaskijat halusivat käyttää. Helppo auttaa sen oman työjärjestelyssä. Ja sitten erityisesti silloin siihen niin kuin vanhaan järjestelmään verrattuna se, että Kohossa pystyttiin mittaamaan erikseen sitä työntekijän varsinaista työaikaa ja sitten erikseen asiakkaalle käytetty aikaa, niin se oli itse asiassa se kaikista keskeisin ominaisuus, mikä me haluttiin, koska se tuli esille työaikalain seurannassa ja työsuojelutarkastuksissa, että pitäisi olla mahdollista niin kuin asiakastyöstä erikseen seurata sitä varsinaista työaikaa. Ja sitä ongelmaa lähdettiin ratkaisemaan ja se ratkesi hienosti. Tuossa jo muutaman ominaisuuden pudotitkin, mutta onko vielä jotain isoja tämmöisiä hyötyjä, mitä muita hyötyjä Koho on tuonut tässä joko alkuvaiheessa, mutta myöskin vuosien varrella? No se helppo käytettävyys ja käyttöön otettavuus. Meillä on 70 toimipistettä Suomessa, jotka käyttää sitä. Osa on ruotsinkielisiä, osa suomenkielisiä. Ne kieliversioiden käytettävyys, vaihdettavuus lennosta. Ja sitten kun uusi toimisto tulee, ei tarvitse täydellisessä pilvijärjestelyssä tehdä mitään IT-järjestelmäpuolella, vaan se voidaan ottaa periaatteessa niin kuin yhden päivän aikana käyttöön. Se on helppo kouluttaa ja sitten se, että sitä pystytään keskitetysti päivittämään kaikkien toimistojen osalta, niin se on ollut meille tärkeää. Miten kun puhut tuosta toimistojen ja helppokäyttöisyydestä, niin miten Koho integroitu teidän tämmöiseen päivittäiseen rutiineihin tai muihin ohjelmistoihin, että minkälaista kokonaisuudesta siellä puhutaan? No, meillä on semmoinen sisäinen sanonta, että Koho on ainut totuus. Eli kaikki asiakastiedot on Kohossa, laskutusaineisto muodostetaan Kohosta, siirretään kirjanpitojärjestelmään, josta se lähetetään, ja reskontra hoidetaan sitten siellä kirjanpitojärjestelmän puolella. Kohoon merkitään lomat ja annetaan ihmisille esimerkiksi heidän käytettävissä olevat vapaat lomapäivät tiedoksi ja merkkaan ne sinne, ja ne siirretään sieltä palkanlaskentajärjestelmään. Eli Kohon kautta kulkee kaikki olennainen töiden järjestelyyn ja sitten ihmisten työhön ja työn tekemiseen liittyvä tieto. Onko tähän prosessiin tullut teille millään lailla mukaan työtyytyväisyys, töissä jaksaminen? Puhutaanko teillä tämän tyyppisistä asioista? Auttaako Koho järjestelmänä tämän tyyppiseen toimintaan? No, puhutaan ja tietysti me seurataan säännöllisin työtyytyväisyyskyselyin henkilöstön viihtyvyyttä ja tyytyväisyyttä. Kohosta erityisesti käytetään, jos ihminen kokee, että hänellä on työkuormaa liikaa, niin sieltä pystytään, vaikka nyt palkanlaskija esimerkki, niin palkanlaskijalla saattaa olla 15 päivän tai kuun viimeisen päivän palkkojen osalta ruuhkaa, aivan liikaa sinä päivänä realisoituvia palkkoja, mutta sitten muuten kuukaudessa paljon löysempää, niin pystytään järjestelemään töitä niin, että sitten tämmöinen ihminen, jolla on yksittäisessä viikossa ruuhkahuippu, niin se ruuhkahuippu voidaan leikata ja tasoittaa sitten muualle, niin siinä se Koho on oivallinen työkalu.
Miten näet Kohon roolin jatkossa näin yrityksen kasvun mukana? Onko Kohossa tulossa vastaan jotain tarpeita tai niin kun roolitetaan päivittäistä tekemistä? No mä näen niin, että Koho on, kun se on meidän tärkein järjestelmä toiminnanohjauksen kannalta, niin toivottavasti päästään viemään Kohoa myös Ruotsiin ja Norjaan sitten tilitoimisto-ostojen myötä siellä. Että tämmöistä vastaavaa yhteistä järjestelmää meillä ei ole vielä missään muissa Pohjoismaissa, että on ihan mahdollista, että me sitten Koho viedään, varsinkin Ruotsi on helppo, koska Kohosta jo löytyy ruotsinkielinen kieliversio, niin viedä sinne sitten. Onko jotain neuvoja, tipsejä heittää, mitä muille tilitoimistoille, jotka eivät vielä Kohoa käytä, niin Joo, sitten kun ylipäätään otetaan käyttöön toiminnanohjausjärjestelmä, niin kannattaa siinä käyttöönoton yhteydessä puhua nyt vaikka sitten Kohon niiden käyttöönottokonsulttien kanssa, että voitaisiko itse sitä tilitoimiston toimintaa muuten siinä samassa yhteydessä järjestää uudestaan, esimerkiksi hinnoitteluperusteita, kannattaisiko siirtyä kiinteisiin hintoihin vai halutaanko jatkaa tunti- tai vientihinnoittelussa, voidaanko Kohon ominaisuuksista ottaa vaikka jotain sitä itse työprosessia ohjaavia asioita käyttöön niin, että samalla kun se järjestelmä otetaan käyttöön, niin muutetaan ja modernisoidaan sitä omaa toimintaa. Se on hyvä hetki miettiä sitä, että mikä on niin kuin fiksu tapa toimia, miten juuri siinä toimistossa halutaan toimia. Että Kohon hienous on se, että se mahdollistaa hyvin erilaiset toimintamallit ja erilaiset töiden jakamiset. Se on ihan yhtä hyvä järjestelmä, jos on tapana toimia niin, että sekä kirjanpito että palkanlaskentaa samalla henkilöllä, tai jos ne on täysin eriytetty, niin se sama järjestelmä toimii molempiin. Mutta se on niin kuin käyttöönotossa hyvä miettiä, että miten juuri me halutaan meidän toimistossa toimia. Tästä rivien välistä kun kuuntelee, niin hyvin tyytyväistä kommenttia, että ilmeisesti suosittelisit Kohoa myöskin, tai suosittelet, jos aktiivisesti suosittelen aina kun voin, ja suosittelen myös niin kuin tämän podcastin, vai mikä tämä nyt onkaan kuulijoille. Että rehellisesti voin kyllä sanoa, että se on yksi niin kuin oman tilitoimistouran parhaita päätöksiä, kun me aikanaan siirryttiin Kohoon. Tämä on hieno kuulla. Kiitoksia. Kiitos.